Tämä video tulee olemaan tosi pitkä, mutta me halutaan huomioida kaikki kireet, mitä me ollaan saatu ja huomio teiltä. Joten varoitus, ota hyvä asento ja tervetuloa mukaan tähän pitkään matkaan. Showman Playboy! Moi kaikki katsojat, se on minä ja Linde täällä, moi moi moi! Tänään me avataan vihdoinkin teidän lähettämiä posteja, mitä te olette lähettäneet meidän YouTube-studiolla edelleenkin tähän ruudussa olevaan näyttöön, tai siis ruudussa olevaan osoitteeseen, voi laittaa meille postia. Okei, eli nää on tullut keikoilta. Nää on vaan siis jotain, kun mä oon saanut keikoilta. Oho, siinä lukee Arttu Lindemann. Aika hienoa. Voi vitsi, kiva paketti. Sitten mä luen ne kortit. Tää lukee, kiitos että olet ystäväni. No on hieno juttu, tiedät sä, että haipataan tuolla ystävyyttä. Oot hyvä artisti, sun biisit on parhaat, etenkin Suojelusenkeli on ihana biisi. Ja myös sun videot on ihana ja paras. Kiitos Ruusu. Joo, mun on pakko sanoa rehellisesti varmaan, että sä toi sun uusin biisi, niin se on kyllä totta, se on mun mielestä sun paras biisi. Barcelona. Joo. Mä huomaan siitä, että mä tykkään itse ennen kuunnella sitä. Jos sä haluat, sä voit käydä kuuntelemaan Barcelonan Spotifysta, linkkiä tuossa kuvauksessa. Tää seuraava on nyt sit todennäköisesti yhteinen. Tää on nyt täältä postiohjelmasta. Okay. Oi vitsi! Onpa hieno. Tää on oikeesti aika makea. Ihan rehellisesti, kattokaa siinä. Meikäläinen huivi päässä ja on aika makea. JP-lätsä löytyy, eiku siis logo löytyy sieltä. Tän on tehnyt Anni. Okei. Okay. Onks Anni laittanut, Anni on laittanut vaan kuvat? Okei, no niin. Nää on tosi hienoa, nää on kiva laittaa seinälle, kun ne on hienoja. Joo, me laitetaan täällä hallin seinälle näitä. Mä en osais kumpaakaan tehdä. Moi Jake, täällä kirjoittaa 8-vuotias poika Seinäjoelta. Olen katsonut sun videoita jo tosi kauan, niin piristää mun päivää. Kiitos, jatka samaan malliin. Anton. Kiitos Anton, aika tommonen tomero tsemppi. Ja hyvät naiset ja herrat. Joo, kerit. Kaikkien maalaisseurojen alistaja, joo, kerit. Toi on ruma. Ei, toi on toi. Niin. Niin toi on ehkä vähän ehkä siinä, taitaa nuorella taiteilijalla olla vähän niinku itseluottamus vielä hakusessa taiteessa on, kanssa. On selkeästi mutta... vähän tommoista manga-tyyliä tossa silmässä. Mikä on manga? Se on semmoista japanilaista sarjakuvaa. Eiku niin? Konnichiwa, kuyoukamiin! Mitäs tota, ui, oho, Artule ja Jaakko, oho. Mutta aika makee, että se on tehty ton tyyliseksi, okei. Niin ja siis tää on siitä Instagram-kuvasta. Tämä on tehty siis tästä. Ja aika hienosti on osattu tehdä. Hän on kirjoittanut ja nyt mä luen. Ensinnäkin kiitos Roosa tästä. Hei. Täällä kirjoittelee tyttö Keminmaasta. On seurannut teitä jo noin 4 vuotta ja olitte ensimmäisiä tubetteja, joita löysin. Näin Arttua silloin Tornion keikalla. Teidän videot on koko maailman hauskimpia. Kiitos Roosa. Ne saa mut nauramaan lattialla kippurassa. Siksi lempivideoita, niin videoni teiltä on varmaan ne älä naura haaste videot. Tykkäsin myös siitä suppauskaupavideosta. Se oli hyvä. Se oli sikaa hyvä. Se oli tosi onnistunut kaupallinen case. En tiedä oikein mitä pitäisi kirjoittaa. Piirsin Artusta ja Fredistä kuvan ja siitä tuli mun mielestä aika hyvä. Se on ihan saatanan tosi hieno Roosa. Se on oikeesti hieno. Kiitos, ja se on tää. PS, Freddy on tosi söpö. On ja nää tuo hyvää värikkyyttä tänne meidän hallin seinälle. Todellakin tuo. Ja taas mainostetaan nimittäin, niin jos sinä olet yksi onnekas ja haluat lähettää meille postia, joka päätyy videolle ja piirtää kuvia tai kirjoittaa kirjoita tai ennen kaikkea paketteja, koska paketit best. Niin sä voit lähettää sitä ruudussa näkyvään osoitteeseen. Niin. Sulla on nyt mahdollisuus tehdä sun elämälläsi jotain merkityksellistä. Eikä siinä mitään kaikki, sillä kun laitat paketin, niin saat laittaa 2 pakettia 2 paketin hinnalla. Eikä siinäkään vielä kaikki. Jos sisällä on jotain syötävää, niin Jake saattaa haukata siitä palasen. Ja jos sisällä on jotain seksuaalisuuteen viittaavaa, se todennäköisesti päätyy Jaken perveriin. Sitäkin suuremmalla syyllä laita meille postia osoitteeseen Jaakko Markkali posterestante 1500 Lahti. Nyt mun olottaa anteeksi, Niina. Eten se voi Tää on nolo oikeesti. Missäkö se ystävyys sit on? Tässäkö se ystävyys? Mallanen, tuu kuvaa tänne. Ei! Tässäkö se ystävyys? Hei Jaakko ja Arttu, halusin vaan kertoa, että olette edelleen mulle tärkeitä. Niin säkin meille, Niina. Niina, Seinäjoen Niina, terveisiä. Kiitos mukavista yhteisistä muistoista ja toivottavasti nähdään vielä tulevaisuudessakin monta kertaa. Tässä pari muistoa kuvien kerran. Kaikkea hyvää menestystä molemmille jatkossakin. Nähdään. Ui, siellä on monta makeet kuvaa. En kyllä edes muista näitä kaikkia keikkoja. Vitsi, mua nyt harmittaa, kun tää pitää. Hei Niina, oikeesti anteeksi, mä räpäsin tosta palakulmasta. Mä liimaan sen kiinni. Mun tekis mieli siis haukua sua. Ei, älä nyt hauku mua, kun me nyt otetaan Niinalle tää hetki. Lempäälä. En tyyliin joku provinssi tai joku, koska on toi huivi, en oo ihan varma. Se on muuten provinssi. Mä muistan, mä heitin tuon paidan yleisöön, joo totta. Mitäs sieltä löytyy? Voi vitsi! Kato siis, onks Jake Lahdesta Stagel? On, mut onkohan tää ton, kun tää on Essi Virtama, niin onkohan tää... Essi Korkko? Niin, mä mietin, että onko tää hän. Mutta on hieno kuva.
Hei, kiitos Essi. Jäkellä huomatkaa mikki tuolla kädessä. Miten se mikrofoni onkin se? Essi on piirtänyt myös Freddy. Ja Freddy. Mitäs täällä on seuraavaksi? Sieltä tulee, oho, tommonen erilainen kirjekuori. Erilainen kuori, niin kuin minä olin pienenä. Juuri. Artulle ja Jakelle. Nyt on monta. Toi on Arttu. Toi on Jaakolle. Jaakolle. Okei. Okay. Saa lukea videolla. No mä vedän tästä vaikka eikä. Eikö tässä lukee, että okay. Saa lukea videolla. Okei, okay. Moi Arttu ja... Onko hieno käy siellä? On 13-vuotias tyttö, mä katon. Joku on tehnyt ensimmä... Siis tää on oikeesti tää... Hei. Tää on piirretty jostain läpi pakolti, koska tää on niin hieno. Todella hieno, JPX. Moi Arttu ja Jake, on 13-vuotias Mäntsälästä ja on seurannut teitä kumpaakin noin vuoden. Teidän yhteiset Gimble-videot on ehdottomasti parhaita. Fuck yeah, Gimble. Yes. Pitäisikö tehdä kolmas? Tehdään ensimmäis. Tää oli mun eka kerta, kun koskaan näin teitä ja oli ihan parasta. Tee Ida Sofia. Kiitoksia. Täällä oli ihan paljon kaikkia muitakin kirjeitä. Nää on sama. Mä Jannalta molemmat. Joo, no mä Janna on Espoosta. Joo, moi, täällä kirjoittelee 13-vuotias tyttö Espoosta. Muistatko mut Launeen nuorisotalosta? Taida muistaa, oltiin siellä kuvassa silloin video. PS annoit mulle sun jäätelön. Joo, se oli semmonen yhteistyöjuttu. Oot toiseksi paras tubettaja. ja PS, mun veljen nimi on Jaakko. Mahtavaa, että sun veli on mun kaima. Aika paha, että Jannalla, että sulle on toiseksi paras tubettaja, koska mä olen 13-vuotias tyttö Espoosta, by the way, on syntynyt 11. syyskuuta 2005. Oot sä paras tubettaja? Saa lukea videolla. Sori, jos et saa selvää mun käsialasta tai jos on jotain kirjoitusvirheitä. Barcelona-biisi on ehdottomasti mun lempibiisi tällä hetkellä. Kiitos. Oot paras. Kiitos. Ja oot paras tubettaja. Sekin vielä. Sekin vielä, kyllä. Mä oon toisiksi paras. Mutta äijä on mennyt jo tilaajassa ohi, että oikeesti Jaakko on tottunut. On, totta kai. Itse asiassa koko Suomen paras. Kysymyksiä, mielipide Espoo. Sekava paikka, mutta dikka. Mäkään vois sanoa Espoosta mitään pahaa, koska mä en oo kokenut siellä mitään pahaa, tai mulle ei varsinaisesti ole mitään pahaa sanottavaa. Mutta Espoon ja etenkin espoolaisten ympärillä on jotenkin mulle niin semmonen vähän negatiivinen klangi. Espoolaiset on jotenkin... Mulla on, elämme täällä Lahdessa ehkä yleistetysti, niin semmoisessa käsityksessä, että espoolaiset on vähän semmoisia, tietsä. Mikä on sun lempibiisi? Tällä hetkellä All Night Bangkok. Mun lempibiisi on tällä hetkellä Hanoi Rocksin Tragedy. Niin kun sähän on rokkimiehi. Tragedy. Ootko sä henkiäteinen rokkimies? On, sitä mä oon kuunnellut viime aikoina ihan saatavasti. Mites studioparisuudet tilanne, onks levy tulossa? Ei mennä nyt siihen. Moi on 9V-tyttö Espoo. Herra Jumala, te ootte nuoria. Siis täällä on nuorta jengiä, kyllä. Terveisiä. Ja mä luulen, että ne on nää nuorimmat, ketkä näihin kirjeisiin innostuu. Ja se on tosi kiva. Kuten kun lähetitte kirjeitä tai juttuja, niin jos te laitatte vastauskuoren ja merkin, niin me vastaamme. Oon kattonut sun videoita jonkun aikaa ja sun biisit on aivan parhaita. Oon nähnyt sut laivalla ja sellos. Oot paras. Mutta Artulle saa lukea videolle, jos nimeä ei mainita. Ei, katos mikä täällä on. Täällä on meidän logo. Kato. Hei, kiitos paljon. Tässä väliin on helppo laittaa hyvä mainos teille kaikille niin nuoremmille kuin vanhemmillekin. M-Easy Music Liven Storesta löytyy Arttu Lindemann ja Jaakko Parkkalin merchandise-tuotteita. No, se on vähän niinku tällainen, niin vähän niinku yhdistetty puolemmista puolet. Kyllä, eli se löytyy meidän omia tuotteita sekä meidän yhdistettyä mallistoa. Käykää tsekkaa, siihenkin linkki löytyy descriptionista. Mikä tää? Tää on joku, onko se pala? Sormus. Jokerit sormus. Oi vitsi! Tää katsotaan. Ihan s***anen hieno. Äijä käyttää vielä niitä sormuksia, niin sun pitää ottaa toi haltuun. Siis kuinka leija? Tässä on kirja siihen. Moi, on 11-vuotias tyttö Espoosta, harrastaa sirkusta. Mulla on 3-vuotias koira, mun lempijääkiekkojoukkue on Jokerit. Ui, täällä on paljon nyt, aika paljon PK-seudut tulee hei nyt. Yllättävän paljon tulee PK-seudut. Joo, mun kassi on saattanut tulla jossain PK-seudun keikalta jossain, niin siksi tässä. Sekin on. Mut hei, nyt tulee sit niinku, ootko niiden valmis? Nyt tulee aika monen tagi. Okei. Okay. Kato, ei kuivalle! Mun on pitänyt mennä ostaa uutta onks tää lisää? Ja Fredille sieltä, ja kato noin. Tää on vähän ehkä lyhyt Fredille, mut tää saattaa jopa mennä käyttöön. Sit on Jakelle, tää lukee. Vamos, paras, tärkeä, ihana, hei, kiitos tästä. Ui, ja sit hei, tää on nätti, et jengi nyt laittaa, kun me näetään yhteinen postin, et meidän yhdistettyä logoa, hei, tää on kiva. Hei, kunniakirja. Tämä kunniakirja myönnetään Arttu Lindemann, maailman komein. Tää on upea. Tää menee ainakin seinälle. Ja siis se on ihan varma, että tää kunniakirja menee johonkin todella näkyvälle paikalle täällä hallilla. Tää jakejuttu oli hieno. Sit... Ei, mä en kestä näitä. I love you. Kiitos. Mä rakastan sua myös. Linde Jake, eli sinä ja minä. Keep calm and love Arttu Lindemann. Mitä toi tarkoittaa? Keep calm and love Arttu Lindemann. Mitäs meinaa? Ota easy ja rakasta Arttu Lindemann. Tää onkin nice. Tässä on tää on niin hassu kirjoittaa niin, tätä oma kirjoittamaa juttua, minkä on itse kirjoittanut joskus ja sitten laulanut ja tehnyt siitä kappaleen. Niin sitten kun joku toinen kirjoittaa siihen sitä lukee, niin se on ihan kuin se on eri teksti. Mutta mä otan pienen otteen tästä. Vaikka vuodet voi pintaa ruostuttaa, me kestetään niin kuin nämä lukot sillan kaiteessa. Me ollaan asema sodassa, arki toisessa juoksu haudas.
Vaikka taistelut on ohi, tää on taas vaan välirauha. Ei auta kukkaset, kun oot musta sukkanen. Rakkautta on sekin, että illat menee turhaan huutaen. Nyt baby, meistäkin molemmat tajuet. Ollaan jotenkin kai vähän liian harmaalla alueella. Meidän sisustus ja valheet on molemmat valkoisia. Ehkä virtaa me kadottiin nyt, kun turbulenssi hajotti. Aika hieno runo. Kyllä. Tää on upea, kiitos paljon. Kiitos, ja lopussa lukee ihanan biisi. Kiitti Milla, olit laittanut tällaisen kivan mukavaa kevättä. Koko VBKlle, me välitetään Kassulle terveistä. Välitämme ehdottomasti. Freddy on söpö, ihana, ihanat silmät, pieni pallero, sinulla on ihana omistaja, sinä olet suloi sen värinen, olet ihana pakkaus. Oi oi. Kiitos ihan. Milla. Tää lukee näin, sinä olet hauska, tärkeä, komea, hymyileväinen, ihana, ystävällinen, ihanat silmät, ihania videoita, parhaat story-jutut, onnellinen, söpö. Milla laittanut, hashtag rymy, hashtag jakelaa. Arvaa muuten mitä, Milla, kun totta kai ne tyypit, jotka meitä eniten seuraa ja aktiivisiten kommentoi ja näkyy, on messissä. On messissä, niin totta kai niistä tulee meidän kavereita, ja tänään on Millan syntymäpäivä. Milla on täyttänyt tänään 16 vuotta. Tänään kun tää on kuvattu, tää video oikeesti on, mä laitan mun Instagramin. Okei. Okay. Hyvää syntymäpäivää Milla, ja kiitos kun olet messissä. Sinä olet ihana, söpö, komea, ihana, hymy, hauska, rakas, tärkeä, tää on liian... Täydellinen. Kiitos Milla, ei kukaan ole täydellinen, edes minä, mutta... No onneksi edes meistä toinen on nimittäin minä. Nyt on iso kuori, nyt on tosi virallinen kuori. Mut mä vaan oikeesti niin, kun se olisi hauskaa, että tässä videoon vaan niin jostain tulisi tietysti vaikka 100 000 rahaa. Joltain tietysti Sugar Danielta. Oho! Neeroni Rukajärvi ei kiinnosta. Mut kova, siis nää on nää liigakorit, nää oli legendaarisia. Kiitos, Jaakko. Nyt tiedetään, mistä Jaakko tykkää. Los ja Angeles. Tiedetään myös, mistä Arttu tykkää. Eli pelikassista ja itsestään. Totta. Vastaan mulle olisi voinut laittaa Pelsun ja Jokerit. Mä tykkään myös Jokereista, ne on mulla ylivoimainen ykkönen kohdalla jengi. Jaakon top 3 videot, mä sekoon tässä videossa Fiit Arttu Lindeman. Älä naura Fiit Arttu Lindeman, olen yötä Hesburgerissa. Mun top 3 videot on Pojat Ikeassa, Räsyrankkarit ja Synttärihaaste Miskaan Mahonkaan. Se oli hauska video. Tää on todella siistiä kuulla, mitkä jengin suosikkivideot on. Joo, Jaakko, eli jääkiekkohullu, avulias, antoisa, komea, kiva, omanlainen. Ei, tää on hyvä. Arttu, avulias, no en tiiä. Reipas. Tekevä, aika joo, hyvä. Joo, tekevä, mä katson terävä, koska molemmat ois käynyt taitava ja upea. Oi, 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 vitsi mikä matcha siis näitä postivideoita pitää kuvata useammin, koska näistä tulee ihan hullun hyvä fiilis. Mutta tässä videolla on jotenkin hankalaa olla, koska kaikki kirjeet on vaan täynnä pelkästään superlatiiveja ja pelkästään positiivisia, hulluja kehuja sanoi. Niin tää tuntuu jotenkin vähän niinku... Niin, mut tavallaan meidän arki tulee nopeasti vastaan, että mekin kun lähdetään tuonne ihmisten ilmoille, niin me saadaan niin ja julkisia haukkuja, niin tää on meille ihan synttäri, kerran vuodessa meitä huomioidaan, no ei tietenkään, mutta tota... Vilpittömästi, kiitos jokaiselle, joka on lähettänyt näitä kirjeitä, nää merkkaa niin paljon. Moi Jaakko! On seurannut sua vuodesta 2017, mutta aktiivisesti ja isommin aloin fanittaa sua, kun näin sut livenä ekan kerran 22.4.2018 Jyväskylän Superparkissa. Siellä oli silloin Jaakke Show! Sä oot todella positiivinen, hauska ja komea ja nauravainen ja energinen, kiitos. Oot mun ykköslempi tubettaja, ja jos teet videon näistä fanilahjoista, niin voisitko vastata näihin kysymyksiin? Ehdottomasti. Olisitko halunnut joskus sisaruksia? En mä ois oikeastaan ei halunnut. Mulla on aina ollut ihan kiva, että mä oon semmonen ainut lapsi. Mulla on ollut hyviä kavereita ympäri, se on riittänyt. Inhokki NHL-joukkue, lemppariliigajoukkue, pelikaans, Inhokki NHL-joukkue, oston. Lempivärit, valkoinen, punainen, MP Ronin pakkale, huikea äijä, komea, tulee varmasti tekemään miljoonia elämänsä aikana. Oot ihana, toivottavasti nähdään pian, ihan varmasti nähdään ne ja kiitos. Venit paketti, mutta nyt on sitten ehkä siisteä juttu, mitä on tullut. Oikeesti, tää on ihan hullu, koska... Tää on ihan hullu. Tää sanoi, että se ei osaa piirtää, mut kato, toi on tehnyt meistä... Huttikortti. Oikeesti? Kato, JP, niin täällä on Jaakko. Oho! Jaakko, niin on 100, siis ilo on 100. Huumori, 98, tube, 99, on Leija. Ja musiikki, 85. Sitten YouTube. Ja sitten Arttu on, Arttu, 98, ilo. Huumori, 98, tube, 100, musiikki. 100. Ihan on mukava. Siis nää on oikeesti. Mä oon haipis tästä. Nää on siistejä juttu. Ihan mukava. Tässä on joku pieni kirja vielä. Tässä pari kyssäri, sori on huono piirtää. Et oo. Ja tää oli ihan saatu.
Hieno idea. Tosi kekseliäs. Anteeksi rumat sanat. Tää on hirveetä, että näitä tulee lapsilta ja me kiroillaan. Mikä on teidän lempiväri? Kyllä mä sanon varmaan, että tällä hetkellä jotenkin punainen. Keltainen. Lempiruoka. Fortillat, kyllä ne on mulla aika vakuuttava. Sushi. Ne on tullut Siljalta ja me ollaan ekoja, joille sä laitat fanipostia. Kiitos Silja. Kiitos. Anteeksi vielä rumat sanat, ei saa kiroilla koulussa, mutta nää oli ihan törkeen hienot ja ihan sikakekseliäs idea. Kiitos. Jakko oot niin hot, lukee tässä iso. Oh my god, olisiko nyt oikea hetki ottaa paita pois? Moi, lätkätyttö täällä. Olisin niin toivonut saavani nimmarit mun mailaan, mutta laittakaa siihen kirjekuoreen nimmarit, kiitos. Jaakko, oot niin hot. Tiedän, sä oot varmaan kuulla jokaisessa kirjeessä. Showman, playboy! Totta kai, mua keutaa koko ajan. Mutta minä sitä tarkoitan. Tää kirje varmaan saa paljon... Saa musta paljon irti, että minkälainen olen. Toivon silti, että näkisin sut kasvatusten, että voitais jutella rauhassa. Tein sulle tuollaisen lätkäkortin, toivon, että pidät. Mulla on muuten ensi viikon perjantaina synttärit, onneksi olkoon. En tiedä, kuinka paljon mua jännitti kirjoittaa, koska on ollut huonoja kaverisuhteita. Okei, no voi vitsi. Mut joo, kaikesta selviää. Toivon, että sulla menee hyvin. Meneekö? Mulla menee hyvin, kiitos. Jos ei mene, niin annan kaukohalin. Kiitos, samoin. Sitten tää jatkuu vielä, täällä on lopputerveiset. Ja tää on kirjoittettu Kokkolasta tää kirja. Kiitos, hei tsemppi sinne. Ja sit se kysyy, että mikä on Showman Playboy? Eikö tässä lukee, mikä Showman Playboy? Se on sit lopusta. Tässä teille molemmille tämmöset tekstitipiirrokset. Oot paras räppäri, sulla on hyviä biisejä, kiitos. Oot tämmösi ihana. Alan seuraa sua 2016-2017 ja siitä lähtien. Alright, kiitos paljon. Oot vieläkin mun suosikkiräppäri, kiitti. Ja Jaakolle. Jaakko, okay. Sun puolella on hollon sydämi. I love you, oot Suomen paras tubettaja ja mun suosikki. Kiitos. Oot aina niin iloinen ja positiivinen ihminen. Kiitos. Ootte molemmat läppäreit. Tää on Roselta ja Ruusulta. Terkkui backi, kiitos. Tai vai Rose ja Ruusu. Vai Rose eli Ruusu. No mutta he saavat kyllä kiinni tästä. Kuitenkin Rose. Yes. Mut löytyy täältä, hei otetaas täältä. Mulla oli tää kans tämmönen, mä oon saanut aikaisemmin sulta ja tää on varmaan jäänyt lukematta. Niin... Luetaan nyt tää niin ja sit joku huolestuu, että on lähettänyt molemmille kirjoittaa, mut sit on mennyt ohi. Tää on tullut tuota Neelta. Katoin sun eka videon 2016, kuuntelin myös silloin Läikkyy. Silloin en hirveesti tiennyt, kuka sä oot, kautta tykännyt susta. Aktiivisesti on seurannut sua nyt noin vuoden. Oot todella positiivinen, hyvä koiranomistaja. Kiitos. Hyvä tekemään videoita ja biisejä ja lahjakas ja komea. Kiitti. Wow. Parhaat biisit on Fly, tuolla on sama lemppäribiisi kuin sun. Säkin tykkäät Flysta. Yes. Säässä kun säässä faija, se menee tunteisiin. Mut Jaakko aina haippaa Flyta. Se on hyvä, varsinkin livekeikon luosta. Joo, se on kyllä livebiisi ehkä. Jos teet videon näistä fanilahjoista, niin olisi kiva, jos vastaisi näin. Paras asia Fredissä, se haisee hyvältä. Se haisee silleen koiralta ja sit se on paras asia Fredissä on se, kun se herää aamulla. Sit Fredikin vähän sille, vähän herää. No mikä on? Niin sä otat sen tälleen sieltä jaloista tälleen näin ja sit otat sen tälleen näin ja sit nukutaan vielä hetki. Kumpi on kivempi paikka, Jyväskylä vai Oulu? Oulu. Hauskin tyyppi VBK:ssa. Moilainen tai Kassu? Kassu. Mä sanon Moilainen. Oletko ikinä harrastanut kautta ollut VBK:ssa? Siis vapaapalokunnassa. Moilainen on ollut, eiks niin? Joo, Moilainen nyökyttää, se on ollut. Ja mäkin on ainakin ollut sen verran, että on ollut talviriahaisen diskos, kun meidän pikku kotipaikkakunnan kylän VPK järjesti. Mä en todellakaan ikinä ollut. Joo, se on ehkä ihan niinku, se on niinku paloturvallisuuskysymys jo, että se on ihan hyvä varmaan. Täältä tulee Lindelle, hieno valokuva siellä. Ihan on kuulu. Hei, tää on Goodmanissa. Muistan, oli todella kova meininki. Todellakin. Täällä Goodmanissa oli siis sillä lailla, että kerkeskö tyyliin kaikki. Tää oli vitsi, tää oli hullu. Mä muistan, tää oli ihan crazy. Okei, ihanaa. Nina ja Essi. Me ollaan huomattu teidän videoit kattoes, että te ootte ihan samanlaisia kuin me. Ois oikeesti ihan superkiva tutustua teihin. Mie ja Essi jaetaan kaikki, mitä tapahtuu meidän elämissä meni ekaksi toistemme kanssa. Pelkkää lovee teille, ootte parhaita. Moro Linde. Ekaks pakko sanoa, että jäpä tekee ihan hulluna duuni unelmien eteen ja se on saanut minutkin tekemään aivan helvetistä töitä, että saisin toteutettu niitä. Vittu jäs. Hyvä meini. Go for it, sä pystyt siihen. Asuin tossa pari vuotta sitten Lontoos, mikä oli aivan unelmaa. Sen lisäksi on ollut mukana monessa eri teatteriprokkiksessa, josta on pienenä unelmoinut sun ja Jaken ansiosta on miettinyt, että voisin alkaa tekemään säännöllisesti videoita YouTubeen. Meidän pieni nelijalkainen ystävä lähettää Fredille terveisiä. Eppu on 10, 18.
Kääpiövillakoira. Toi on 10 tai 18. Se on 10. 10-vuotias kääpiövillakoira, vanhus. Olisiko teillä tässä lähitulevaisuudessa aikaa ja haluaa tulla johonkin ja kuvata videoita minun ja minun siskonikaa? Me voidaan myös tulla Lahteen. Toi oli vaan tommoinen kyssäri, mut miettikää sitä rauhassa. Me mietitään. Mietimme. Sen haluan vielä sanoa, että silloin kun minä olin tosi väsynyt ja rikki, niin sinun musasta sai paljon voimaa jaksaa. Kiitos. Hukutaan biisi soi taustalla silloin, kun minä ja minun nykyinen poikaystävä tavattiin ekaa kertaa parina. Me molemmat tykätään sinun musasta. Äkistä. Kiitos Nina tästä kirjasta. Kiitos paljon. Tämä oli oikeasti, tämä oli aikuisen ihmisen kirjoittama kirja, joka oli tarkoitettu mulle ja se tuntuu tosi hyvältä. Täällä on sitten tullut tämmönen kuva, että Essi on laittanut meistä tämmösen, että samanlainen kuva. Itse asiassa mä oon tässä kuvassa 2006. Mä katon eka, että sä oot tossa. Ei, mä oon itse asiassa oikein, me ollaan aika samannäköisiä. 2016, siis tää on 2,5 vuotta vanha kuva. Voitko niin kasvattaa ton reuhkan takaisin? Mä sytyin tohon leijonaharjaan. Tässä on hieno kuva tosissaan, missä meitsi on niinku kaatunut. Niin siis sammunut. Niin kaatunut siis. Ei samoilta siskoksilta, Niinalta ja... Tässä ovat kaverit. Olikohan ne kaverit vai olikohan ne siskoksilta? Ja täällä lukee, että rakkain terveisin Niina ja siskoni Esmi. Aivan vittu, niinhän ne onkin, Essi. Just näin, eli samoilta siskoksilta. Tässä ei nyt lue tässä kirjassa, että saaks tätä lukea videolla, niin mä nyt en näytä teille, mutta kiitos. Täällä oli ihan mahtava meininki ja kyllä näistä tulee niin positiivinen fiilis. Kato, täällä on me. Kyllä nää on hienoja, kun nää ei oo tietsä mitään niinku naamaa. Niin tää on oikeesti ihan hieno. Mystisen näköinen. On mystisen näköinen, mutta tää on rehellinen, koska Anni on kirjoittanut tonne alas, että en jaksanut tai osannut piirtää naamoja. Mut se on oikeesti hieno. Mut se on hieno myös näin. Niin muuten on. Täällä on VPK eli videoblogi kerro, eli minä, Kasperi Määttä, Eetu Moilanen ja Jake Parker. Taasko kaikki on niin itsensä näköisiä tässä? Mä oon Jake ja Linde, on 14-vuotias tyttö Tampereen suunnilta ja on seurannut teitä noin 3 vuotta. Arttu.jake. Arttu.ja.jake Instagramista. Mulla on teille myös fanisivu, joka täyttää kesällä 2 vuotta. Oon nähnyt teidät molemmat 8 kertaa ja aina kun näet teidät tunne ihan sika iloseeksi. Nykyään en oo päässyt näkemään teitä niin usein, koska mulla ei oo enää kavereita, jotka tykkäis myös teistä. Enkä oikein viittis tulla yksin. Toivon kuitenkin, että pääsisi vielä näkemään teitä. Hitto, jos se sun frendit dikkaa meistä. Me dikataan kuitenkin kaikista sun frendeistä ja mä lupaan, että sun frendien kannattaa tulla meidän kaa, koska sun frendit oppii koko kesän kovimman hittitanssin, kun tuutte moikka. Just näin, ja vaikka sulla on siellä kavereet messissä, niin muista, että me ollaan sun frendejä nyt ja iankaikkisesti. Täällä oli myös pari lapua. Oliko? Lentävä luuta. Lentävä luuta. Moi Arttu ja Jaakko, ootte ensimmäisiä, kelle lähetän postia. Oon seurannut teitä joku 2-3 vuotta. Oon myös aina halunnut Artun keikalle, mut en oo vielä päässyt tulemaan. Toivottavasti tänä vuonna pääsisi. Jaakon 3 parasta puolta, energinen, vilkas ja hockey boy. Artun 3 parasta puolta, energinen, ihana ja myös hockey boy. Terveisin Sonja 11 vuotta Laitilasta. PS, ootteko kattonut Riverdale? Ei olla katsottu Riverdale. En mäkään kattonut. Ja sieltä löytyy Freddy, löytyy Havaimet jokeen, löytyy JPX AL ja 5-3 lätkämaailman kiekko. Tää oli mahtava. Todella ytimekäs ja hyvä tsemppikirja. Kiitos. Mä otan sen tänne. Sinne on lähettänyt meille Sanni. Oho! Wow. Täällä on ainakin jätti muna yllätys. Uitin Kinder Muiki. Hei, nimipallot. 3 isoa nimipalloa. Okei. Okay. Nää on siis Artun nimellä, tossa on Jaakko nimipallo. Okay. Positive Words, tämmönen purkki, mikä on täynnä kivoja sanoja meistä. Fredille, tämmönen vinkuuko. Oi. Fredi sekoo tästä aasista niin paljon. Loistava. Niin pahasti. Mä oon niin onnellinen, kun mua olisi oikeesti pitänyt mennä ostaa siellä, mutta mä en kirjannut eläinkauppaa ja nyt mä sain uudelle Lulfredille. Täällä on sukki. Onkohan tää niinku viittaus sulle, kun sulla on aina eri pari sukki? Voi olla. 4-6-4-8. Nää on kieltämättä aika isoja. Kieltämättä. Et nää on jollekin Ali Angri. Mä ois lukee Vieremä. Onkohan tää Vieremä joku business? Ei. Eetu, omat pallot. Moilasen nimi pallot. Moilaselle. Kiitos. Moilane. Puita uu. Moilane. Ihana kirje. Kiitos tästä paljon. Ei saanut lukea videolla. Mutta panasin se sivuun. Mä tutustuin siihen kohta paremmin. Artulle ja Jaakolle. Saako lukea videolla? Saa lukea videolla. Hei! Jaakko ja Arttu on 16-vuotias tyttö Vieremältä. Sen takia ne sukit lukee Vieremä, koska se on Vieremä. Aa, totta. Tiedättekö muuten missä on Vieremä? Ei pientäkään haju. Venäjässä on varmaan siinä... Mä meinasin sanoa jotain Vieremän vieressä, mutta enpä mä sano. Älä nyt viitti. Artun videot on niin rehellisiä ja viihdyttäviä. Arttu on muutenkin tosi symppis. Kiitos. Jaakko on seurannut aktiivisesti noin 2 vuotta. Jake on tosi energinen, positiivinen ihminen, tykkää Jaken asenteesta.
mielestä, niin mäkin hyvä Jake. Boom! Jos siis paketissa on Moilaselle ja Kassullekin lahjoja. Kassulle? Kassulle? Mitä täällä on Kassu? Ja kun on nää sukat, kun Kassuhan on kävellyt varpasilta jo 10 vuotta. Niin just, se Kassulle ne vanhat sukat sulanut jalka. Se on totta. Paketissa on mukana purkki, jossa on positiivisia sanoja. Voit jättää purkin toimistolle ja ottaa siitä lapun, jos on huono päivä. Totte, loistava idea! Sanni, sä oot ihana. Kiitos, Sanni. Jos te haluatte käydä seuraa Sanni IG:ssä, niin Sannin Instagram on @kaikkonensanni. Arttu Lindeman, hyvät naiset ja herrat. Siinähän on. Siinä on hyvät värit. Se näyttää kivalta. On, tosi hieno. Kiitti. JP eli Jaakko Markkali siinä. Hei, mä muistin. Tää on sieltä. Oli se läikki viiden kriit. Tää on sieltä mestalta. No niin, tää oli tää kuva, kun se sanoi mulle. Kutsun, että keskoon. No kun mä katsoin eka, että miksi sulla on sentteri pystyssä? Moikka, olen Hilma Vieremältä, eli Pohjois-Savosta. Olisi kiva, jos joskus kävisitte vaikka Vieremällä, niin silloin voisin vaikka tulla matkaoppaaksi, koska olen asunut koko ikäni täällä. Olen seurannut teitä todella pitkään ja oikeastaan muista, milloin aloin teitä seuraamaan YouTubessa tai muissa someissa. Teette todella hyviä videoita. Kiitos. Ja yleensä katson kaikki videot, koska ne on todella hyviä ja niistä tulee aina hyvälle tuulelle. Ihanaa, kiva kuulla. Tein myös teille korut kuviksen tunnilla. Niistä voitte lukea sitten enemmän Logokoru-lehtiseltä. Se on tehnyt korun suunnittelua ja se on tehnyt tästä tällaisen esitelmämme. Onpa hienoa. Oho, toi on aika pähä. Kiitos niin paljon. Kiitos. Sanni ja Hilma, kiitos. Kaikki kirjeet jää meille tosi paljon mieleen ja edelleenkin, jos haluatte meille postia lähettää, niin me tehdään mahdollisesti kakkososa, jos teitä kiinnostaa, kommentoikaa alas. Elikkä Jaakko Parkkali posterestante 1500 Lahti. Mulle ja Lindille voi lähettää ihan mitä tää vaan ja vaikka muilla sille myös. Ja iso kiitos, kun katsoit videon. Kiitos Lindille, kun tehtiin tää kimpassa. Näitä on aina kiva lukea ja näistä tulee positiivinen, mutta kuten Lindekin sanoi, niin vähän tämmönen häkeltynyt ja hämmentynyt fiilis kieltämättä, kun lukee tommosia kauheita kehuja itsestään, mutta todellakin. Näin se homma rokkaantuu, mä nähdään. Kiitti vielä Sanni näistä sukista, koska nää jää tänne hallille, kun meillä on välillä juttuja, missä sukat kastuu, niin sit totta! Me nähdään seuraavalla kerralla, se on moro! Mikä showman Playboy? Kattokaa tota Playboy!